Jaha, sitten ollaan sähkökeulamoottorin parissa. Eli motorkuine niin kuin näkyi siinä vilahti. Tässä on tämmönen Silveri Hawk. Ei kun Voxi, anteeksi. Pistetään Voxiin semmonen tähän. Ja tässä on nyt pieni haaste. Tässä on pressu, kaiteet, pollarit, kaikki, ja se pitäisi tähän nyt sorvata toi kone. Otetaan kameraa sitten jossain vaiheessa sillä lailla, niin ruvetaan ähdään, katsotaan oikeasti kuinka se tähän saadaan. Tähän joutuu tekemään aikamoisen sovitelevyn, että se saadaan tähän viksusti. Asennuslevy on vähän isompi piitti. Vissiin kai toivomus oli, että pitää tulla hieno ja komea ja upea. Ja sitten samalla syssyllä niin tähän veneeseen pistetään toi väylä, eli moottorikaiku, ei kun, juu, keulamoottorikaiku tulee nyt, kytketään johtoon, perämoottori, koneelle ei ole, bensiinikoneelle ei ole vielä. Mutta semmoinen linja vedetään ja asennellaan toi kone ja näytetään se nyt teille, kuinka se tapahtuu, tämmöinenkin projekti. Nämä on nykyään aika yleisiä nämä keulakoneet, jutellaan niistä lisää. Nyt ruvetaan sorvaan sitä, puretaan se tuolta laatikosta ja katsotaan. Täältä hän se löytyy. Hienosti paketoituna löytyy se mysteerimikitin. Rupeamme purkamaan laatikkoa. Näin. Kauheesti on paffia tehty. Onko oikein tehtyä pahvia? Mä tiedän, että täällä tarvitse tämmöstä nykyään tehdä. Ja jotain kartonkia hän takolla vielä välttää. Keskellä kaupunkia. Saisi sellaiset firmat viedä jo pois tuosta kyliltä. Täältä se löytyy se härveli. Kuinkahan paljon sen noilla ja noin. Näin. Tää parilla popniitillä nyt tohon nokkaan kielä. Se on siinä. Ja jatketaan. Siihen Silveri Voxi on siis vene, ettei se nyt jäänyt epäselväksi. Niin näissähän on nyt semmoinen ongelma. Tää on viistetty tämä parras tavallaan. Jos tää olisi suora ja tällevyinen, niin tämähän olisi ihan loistava. Tässä pystyisi kävelemään, mutta nyt tarvii olla imukuppikengä, kun tää on vinossa. Tämähän olisi parras, olisi hyvän levyinen. Tähän mahtuisi komeasti kävelee. En tiedä, miksi noin. No. Joka tapauksessa ulkonäköä ei mietitä ikinä sitä, että mikä on niin kuin käytännöllinen ja hyvä ja viksu. Ja no niin, sitten tähän asiaan. Elikkä emme tehneet tähän nyt mitään jumalatonta levypiittiä. Niin kuin alun perin ajateltiin, että siihen tarvii ja siirrellään noin ja kaikkea tehdään. Ei tarvinnutkaan. Tässä on pressu ja kaiteet, nämät. Niin kaikki on vähän niin kuin, että mitenkä tämän keulakoneen saa. No me keksittiin. Me pistettiin 10 millin levy, korotettiin 10 millin alumiinilevy, korotettiin se tämän listan ylitettämä mesta. Se on vaan nyt yhdellä kiinni. Tuo noin väliprikat. Noin. Me päästään nyt justiin tästä ylitte. Tänne jää semmonen sormen verran vähän reilu väliä nyt. Sen moottorin rikin putken kanssa. Siinä on rikiputki, se on sähkömoottori. Joo, on siinä. Niin näin. Katsotaan, jatketaan kiinnitystä ja katsotaan, onnistuuko meidän asennus näin vai tehdäänkö jotakin muuten, niin te tiedätte sitten. Sitten ruvetaan kiskoon piuhoja ja sitä väylää ja rakennellaan ne. Katsotaan. Näin jatketaan. Eli siellä on nyt mallattu tämä levy, porattu reijät, pistetty sikamassa liimaa. On hyvin tärkeänä se venejutuissa, että tiivistellään kaikki läpiviennin. Ei sitä vettä turhaan kerry ja mene joka paikka. Tämä nyt tähän. Ja tämäkin osaltaan vielä tukee tämä liima tätä systeemiä. Sitten sinne tulee tämmöiset prikat väliin. Ja sitten kiinnitämme ojentaa sieltä minulle tämän juu. Tämän kiinnitysraudan reiistä en ole ihan sata varma tässä nyt, että onko ne tuossa nyt ihan kohdallaan.
Näin. Ja tämä noiden prikkojen kanssa sitten tähän. Tällainen marssijärjestys tämän kanssa. Me jatkamme ruuvaamista. Katsotaan, kuvataanko pätkä, kun mä oon päälläni tuo keulalaatikossa. On hiukan hankala paikka. Näin se menee. Ja asennus jatkuu. Näin laitoimme sen. Sieltä vähän vielä massat tursuun, ne putsataan pois. Ei tarvitse minkään muunlaista levyä. Siinä on nyt se 10-millinen levy siinä alla. Näin se saatiin toi levy tohon kunnolla kiinni ja riittävän pitkälle, ja kaveri ottaa siitä nyt kiinni, niin näytetään, että notkuuko. Ei notku, heiluu koko vene. Ja se on nyt 5 kiinni, ja venehän on edelleen sama. Eli tällainen lintulauta viritys. Katsotaan seuraavaksi, miten se asettuu kone siihen. Ja sitten laitamme koneen paikalleen telineeseen. Noin, lukkoa ei tarvi nyt kiinnittää. Hän asettuu siihen näin. Ja niin mä näytän tuolta vielä sivusta sitten, että kuinka se on. Pahoittelut, loikin täällä keikkuvassa veneessä, niin se linjaa nyt just sillain, että se ei ole ensimmäisenä laiturissa eikä missään muuallakaan. Ja täältä päin. Näin. Ja tuolla ollaan sillain rajoilla, että se ei ole ensimmäisenä laiturissa. Ja sit otetaan kone käyttöön. Näin. Ja sinne jää epäilijät heti, että ei. Kyllä siellä on ihan riittävästi tilaa. Noin, ja se on nyt näillä asetuksilla, niin se on aivan pystyssä. Ja sitten mennään siihen väylähommaan. Eli tuossa on Love Rangerin paketti, aloitussetti ja pinpointti, tuon motorkuiden setti. Siellä tulee motorkuiden pinpointissa tulee toi keulamoottorin kaapelipätkä ja yksi T-haara. Tässä setissä tulee jatkopiuha, pitkäpiuha ja pätkäpiuha. Virtajohto, 2 T-haaraa ja päätevastukset siihen linjaan. Ja tän osaa ihan oikeasti kuka vaan tehdä, kun lukee ohjeet tai katsoo tämän videon. Taikka jonkun muun tekemään tämmöisen videon. Näitä on siellä muutama, löytyy kyllä. Eli nämä vastukset tulee linjan molempiin päihin. Ne ovat viimeiset asiat. Ja ne ei tule tähän, vaan ne tulee aina tähän T-kappaleeseen, niin tänne. Taikka tänne. Jompaan kumpaan. Ei tähän. Ja tähän rakennetaan nyt niin, että mehän tarvitsemme tänne nyt, tänne heti alkuun, mistä me lähdetään, niin me tarvitsemme 2. 2 näin. Ja tähän tulee nyt sitten virta. Näin. Ja sitten virta tulee aina sillain, että se on niin kuin mahdollisimman keskellä. Ei päätymmäisenä, eikä viimeisenä. Ja tähän tulee nyt sitten toinen pääte. Näitä on eri sovittelua urosta ja naarasta. Tänne tulee nyt tämä näin päin oleva. Pitää pitää tosta kiinni, että saa tehtyä. Näin. Tästä se lähtee. Eli virtaa ei mielellään päätymmäiseen, vaan aina mahdollisimman keskelle tämä virta. Ja tänne tulee virta niin sulaketaululta. Tässä toki on sulake, mutta ainakin päävirtakytkimen takaa, ettei jää virran päälle. Se syö teidän akun, kun siellä on aina vehkeessä sähkö. Näin. Ja tästä otetaan nyt sitten tolle kaiulle, tälle näytölle, päätelaitteelle, liitos, se on tässä. Näin. Ja täältä jatkuu nyt sitten tonne keulamoottorille, kun tehdään, jatketaan tätä linjaa. Tämä on nyt jatkojohto sinne, eli jatkamme sen.
Ja löttäämme sen tuohon. Tää palikka on nyt sitten, kuvitellaan, että on tuo veneen keulassa. Näin. Tehdään sillä lailla, koitetaan kaikki näkyy hyvin siellä hienosti. Näin. Ja sitten tää oli nyt tämän mukana tullut, tämä palikka. Niin tälle otetaan nyt lähtö sitten tästä. Näin. Tämä menee nyt tonne keulamoottorille sitten tämä pää. Siinä on sellainen tulppa, mä näytän nekin kun pistetään ja koitetaan, jos saatais tää tässä kuivalla maalla vielä toimii nämä systeemit niin, että ne pelaisi ihan oikein. Näin. Ja sitten meillä on vielä täällä yksi päätevastus ja se ruuvataan nyt sitten tänne. Eli nyt on vastukset, päätevastukset tässä linjassa nyt molemmissa päissä. Ja kaikki tavara on täällä T-haaroista lähtee näistä. Ja virta on nyt siellä keskimmäisenä, meillä on kolme. Ja tätähän nyt voi mielensä mukaan laajentaa tätä ja liittää tähän lisää laitteita. Tähän tulee vielä Suzukin piuha, niin se kytketään tänne sitten tohon väliin. Eli tosta auki siihen T-haara ja siitä vedetään piuha tuonne moottorille, niin se on siinä. Tätä on hyvin helppo laajentaa. Taikka kun nämä on ruuvattu tuonne niin kuin pitää tuonne johonkin kiinni, niin ei niitä kannata irrottaa, ottaa sen tosta, siirtää ton siihen seuraavaan T-haaraan ja pistää tosta sitten moottorille. Tai mitenkä nyt, mitä sinne tuleekin, mutta tässä tapauksessa koneen piuha. Eli siinä se on verkko valmis. Nyt kun mä laiskin nämä piuhat kiinni ja virrat tonne ja virrat tähän vehkeeseen, niin kaikki toimii. Nyt tarvitsee vaan nämä sijoittaa nämä tavarat tänne oikeisiin paikkoihin ja siististi, nätisti. Näin se rakennetaan tämmönen verkko. Se ei ole tämän ihmeellisempi operaatio. Tän osaa oikeasti tehdä ihan kuka vaan. Sitten otetaan motorkuide käyttöön. Kytkemme virrat. Laite piippaa. Ja sen jälkeen nuolinäppäimiä. Molempia. 10 sekuntia sanoo ohje. Noin. Nyt ne on synkronoitu kaukosäädin ja toi moottori. Ja siitä nyt testattiin. Potkuri pyörii ja hän kääntyy. Elikkä toimii. Ja nyt ollaan sitten täällä näyttölaitteen, päätelaitteen kimpussa. Elikkä väylä on nyt kunnossa. Ja täällä on virrat päällä. Toki ollaan sisällä, ei ole kepsiyhteyttä nyt. Ja tosta on kompassi kalibroimatta tosta motorkuidesta. Se tarvii 25 metrin ympyrää ajalla kolme kierrosta, että se tajuaa missä hän on. Niin ei mulla ei ole niin isoa hallia, ei pysty. Pitäis kattoonkin reikä tehdä, että löytyisi satelliitit. Tutkitaan niitä myöhemmin, mutta tänne on ilmestynyt tämmönen keulamoottori. Ja täällä on nyt sitten, millä tota ohjaillaan. Näitä näyttöjähän voi näissä mulkata, ne en mene niihin. Niin täältä se valitaan sitten, mitä toi tekee. Käännökset. Vaikka U-käännös 25 metriä, sen saa tehtyä sieltä, täältä toi tekee, keulakone. Ankkurointi, eli tää toimii niin kuin taivasankkurina. Nyt tää kone. Eli me valitaan nyt tätä, vaikka tämä tähän. Noin. Niin se pitää meidät siinä valitussa paikassa. Näin saadaan se nyt tällä väyläkaapeloinnilla, niin toimii toi moottori täältä. Toki meillä on se kaukosäädin, tämä, millä voidaan sitten sitä käyttää ihan samalla lailla. Mutta nyt se toimii joko tällä tai täältä näytöstä. Semmoinen värkki se on ja tosiaan näitä näyttöjä voi täällä sitten rakennella ihan itse ja sitten kun saa sen moottorin kaapelin tänne, niin sitten tänne voi rakennella ne nämä moottorin tiedot saadaan tänne kanssa näkyy. Aika monipuolinen laite rupeaa olemaan jo tämä. Sitten yleiskuviin. Ja sitten loppuyhteen. Nyt on väylä laitettu, vehkeet on kiinni, enkä sattuneesta syystä niin en tunkenut itteni ton kameran kanssa tuonne laatikoihin näyttääkseni teille, että kuinka ne johdot siellä menee. Te osaatte ne sinne laittaa
Olkaa huolellisia, kiinnittäkää ne haarotuskappaleet kaikki kunnolla. Laittakaa kaapeli mahdollisesti johonkin suojaputkeen, johtolistaan, mihinkä vaan, että se on suojassa, ettei sitä telota. Se on herkkää kaapelia. Jos sitä murjoo, niin se oikeasti loppuu leikki näiden vehkeiden kanssa. Huolellinen asennus johtojen kanssa. Se on tärkeä. Ja seuraavaksi, kun päästään vesille, niin tästä aiheesta niin käydään tekemään kalibrointi tuolle kompuralle, kompassille ja kompuralle. Ja niin voidaan katsoa, kuinka tämä vehje toimii. Mutta se on sitten joskus kuukauden kahden päästä se. Ja jos aiheeseen liittyen kysymyksiä, niin kysykää. Yritän olla pelkkänä korvana. Se on moro.